Sampsa, mitkä on sun kortit? En mä kerro enää. Kerro nyt vittu. Mä oon niin lähellä. Missä sä olet? Miten tänne... On ollut lähellä 3 tuntia. Niin, mut miksi ei silti pääse? Sä oot ollut Siis Me ollaan oltu lähellä ainakin 5 vuotta. Mä oon jossain vitun luolasi, mä jäin landslideen, mä en näe mitään. Siis Sampsa, missä vitussa sä olet? Mä oon luultavasti mennyt siis jo ohi, niin please kerro mulle Sampsa. Sampsa sammutti monitoria vaan trollaa. Okei, tällä hetkellä mä olen alle. 604 miinus 902. Mä oon jos... Mitä? 604 ja mitä? Ja mitä? Miinus 902. Mä oon Meni ihan väärässä! Niin! Sampsa on väärä sut! Mä oon nyt legit ihan jumissa, mä en näe mitään, mä en pysty tekemään mitään. Mä oon jossain vitun maan sisällä, niin mä hakkaan nyt tässä low fertility soilia. Ai vittu mikä abstreeni, ai helvetti. Siis... Kattokaa karttas, missä se vitu Sampsa on. Kattokaa karttas, niinku kattokaa missä se vittu on. Ai vittu. Se on ihan vitun Timbuktuussa. Ai saatana. Sampsa, tää on toinen vittu seivi kun tää tapahtuu. Jot sä meet. Eikä jää viimeiseksi, jos te menette jonnekin vitun vuorten taakse. Ai. Jee, katteile, vittu tapa itse Sampsa. Legit varmaan niinku tehokkain tapa. Ei saa. Mä en halua menettää mun siemeniä. Ihan ansaitusti Tää on ihan menee. tarpeeksi siemeniä, me ei tarvita enempää. Kyllä me aina tarvitaan enempää. Tarvitaan, mutta kun saada Sampsa nyt tänne, se on jättänyt vittu siemen. Miten sä oot päässyt tää liikkumaan? Niinku... Äijä vittu kattoo niinku... Hei, mikä on huonoin mahdollinen reikä? Jonkun nimitäkin näkyy tuolla. Se olen vittu minä, Sampsa. Arvaa kuinka vitun kauan mä oon vittu matkustanut tänne päin. Hei, mä sain valoa! Yes! Name-tagin. Sampsa, mikä sun ongelma on? No, mä hakkaan tästä kätteiliin haluun. Seuraa rantaviiva instructions ankliarana sekin vitun luo. Mikä vitun rantaviiva, sanon kyllä minä. Minkä ei pysty rikkomaan tätä maata, mikä on tässä. Ei saatana. Ootas Sampsa, mä kaivan sun tulos kohta. Mä hakkaan tästä kätteiliin. Mä pääsin itse omiin voimiin, saatana. Vau, hyvä. Hyödytön paskakasa, et auttanut yhtään. Seuraa mua Sampsa ja lopeta sinne vitun menoon. Ei helvetti. Oh my god, Sampsa, Niin, miten sä oot onnistunut? Se on oikeesti mennyt 1,5 tuntia, Harto on siellä 5 minuutissa, mitä? Sampsa! Sampsa, onko sulla yhtään kätteillä? On vaikka kuinka paljon. Anna mulle pari. Jumalauta. Ai saatana. Ei, siis Sampsa trollaa, ei tää voi olla mahdollista. Se on teidän vika, kun te menette aina jonnekin vitun Joo! vuorten taakse piiloon. Ai saatana. Mitä sun suuntavaistos sanoo? Trollaa. Sanoo 3 miekkaa etelään. Sampsa pääsisäinen kompassi ja kato sellainen magneettikenttä sisällä, se vaan pyörii ympyrää koko ajan. Ai saatana. Legit. Nyt jos pääset tänne, niin on kaikki hyvin laaksossa hetken aikaa. Kunnes Muumilaakso. joudutaan liikkuu johonkin muualle. Ai vittu. Sampsa, eikö tämä näytä Hei, helpommalta mä olen reitiltä? käynyt tässä. Mä olen käynyt tässä. Mitä Miksi sä tää oot mennyt vastaa? takaspäin? No. Siis vittu legit sun pääsisäinen kompassin legit on pyörinyt ympäri. Se on 5 minuuttia, Sampsa.
Siis mä olen ollut... On minuuttia. Joo, en mä jaksa enää sanoa sitä. Saatana. Ja mä oon mennyt, tää oli se paikka, tästä mä menin ohi monta kertaa, kun ne sudet tappoi ja vei mun kamaa. Ei lähtenyt takas! No, Supsai! marjat saa jäädä, vittu, mä en jaksa enää. Ai vittu. Joo, Ai tässä on tää traderi, joo. Onks se hetkinen, onks se toi 426 miinus 1338 traderi? Se furniture. Joo. Mä oon mennyt, niin. Minne tästä ois pitänyt mennä? Pohjoiseen. Imekää vittu kikkeliä tästä näin. Ai vittu, sattuu joka paikkaan. Ottakaa satana. Saittu kestää. Ai saatana sattuu. Amo sattuu ihan saatanasti. Okei, sä näet tän rantaviivan. Joo, näen. Sä seurata sitä ilman, että sä käännetin. Niin, mun piti mennä vaikka kuinka pitkälle, että mä pääsin tänne rantaviivalle. Mitä hitoa ohjeita teillä on? Ei mä pääse Ei vittu, mä pystyn klikkailla mihinkä tärisi käden. Mä pystyn pelaamaan vittu. Ei saatana. Ai vittu. Sattuu niin saatanasti. Ai helvetti. Mä en oo enää samaa mieltä, mikä mä olin. No, kuinka osut sä oot ollut kateessa puolitoista tuntia, puolitoista vuotta. Ai vittu. Oh. Mä olin joskus 7 vuotta Tiibetissä. Siitä tehtiin elokuva. Sen nimi oli 7 vuotta Tiibetissä. Ei ihme, sä olit siellä niin saatana kauan. Jätkä mun alas. Ei saatana. Mitä mä näin Samson name tagi? Mä löysin ihan vitusti luuttia. Meinaaks? Mitä? Joo, täällä on tällainen dungeoni. Okei. Nice. Siis täällä on ihan kunnolla. Tää niinku, ei dungeoni, mutta täällä on tosi paljon kaikkea paskaa. Joo. I have brought some sauce. Haluut sä tulla jeesi, jos mä heitän koordinaatit? Me kaikki voidaan tulla. Joo, Sanna Samson menee. Hän tulee. Tää joskus. Antakaa nää arvaa siinä vuorivälissä. On tää keskellä vuori. Ai vittu.